Ai tää nyt ihan mahdottomalta. Mitäs täällä tapahtuu? No, tehty vähän uusi tuotanto-osi. Ja okei, kattokaa mikä teksti. Ai. Siinä on, se tulee tohon noin. Se peittää kaikki nuo rumat reijät. Sitten tää tulee tämä tähän näin. Ja sit se on niinku nivel. Ja se tulee sit niinku tonne. Se tulee tänne. Sopiva rei. Oho, menee heittämällä. Se on hyvä siellä. Oh. Sit saadaan nääkin hommat kuntoon. Joo, vihdoin viimein. Säätänä. Mutta mitäs tässä jaksossa tapahtuu? No tässä tapahtuu tämän korjaus muun muassa. Jos Olli löytää porakoneen, kun se ei sanonut mulle, että tarvitaan sellaista. Niin, sitten tehdään niin asennetaan akut paikalle ja vaihdetaan öljyt. Pellan öljyn vaihto. Ja otetaan ehkä kesän ensi savut. Niin, jos tää starttaa. Paha virhe. Bella-teksti on väärisy, pitäisi olla ulospäin. Se on ihan tässä sisäreunassa. Oi vittu. Tää pitää vähän varmaan isontaa. Ehkä. Se on niinku just siinä. Tää olisi totta. Vaihdetaan toisellekin puolelle tommonen tappi. Ollin tekemä tappi. Ei oo mun, se on pomon tekemä tappi. Nyt vähän pois eestä. Kiitokset vaan pomolle, jos siellä on ensimmäinen. Katto. Mä zoomaan täältä. Se on siinä. Tähän tulee samanlainen. No nyt on toisellakin puolella. Siis millä logiikalla, jos tämä on ollut mallina tämä, miten siitä on tullut näin hemmetin osa? Se on tässä on aikamoinen skaalaus ollut. Se on kuin Olli tekkää vähän isommasta. Se on vähän tämmönen Amerikan malli. Katsotaan. No sehän toimii hienosti. Sitten lyödään aku paikalle. Ei akua, vaan akut. Aku on ihan toinen juttu. Se on ihan toinen juttu. Se virtakatkaisija löytyy. Tämä rokki ei soi, kun Olli on jättänyt etupaneelin kotia. Näin on. Nyt on virta päällä. No, nyt pitäisi sitten varmaan olla virtaa täällä. Joku lähti höpisee. Se on varmaan se, mutta se soitin Lähteekö se höpisee ilman naamataulua? Ei lähde, mutta siis se varmaan pyöräytti tuon koneisto. Tai jotain, mutta joku siellä lähti. Ollia jännittää, kohta lähtee startti. Pikku se, mä pistän juo avainta valmiin. Mut pääkatkaisija päällä. Oh. Mä kippaan jo vettä. Kippaan vaan. Onks hanat oikein päin? Onks Ollia nyt jännittää siellä, niin onks Olli valmiina? Valmiina. No niin, täällä on. No niin, koitas kääntää. No sit lähtee. Sit lähtee. Ykkösellä. Ja vettäkin tulee. Ai, tulee. On kauheet vedet ekalla, mutta nyt, no nyt tulee. Tää lähti paremmin käyntiin kuin Mikon Volkari. Tää käy nätisti. Miten siihen asiaan päästetään? Eikä edes savuttaa. Pistetään akuista virtaa, niin saadaan... Katkaisijakin. Noni. Toi nyt on tossa. Noni. Kato lussoja niin. Elikkä mihin sä Olli laitoit se, mistä mones, sä imet? Mones voltin tää nyt on? 12 ja 24. Missä se sulla siellä on? Tää on siis sen öljytikun rööristä sisään. Juu, ja kohta pistää jäteöljyt tonne. Joo. Onkohan syvällä sitten tää tunnettu? Sulla oli vaan väärä tekniikka. No mulla oli varmaan sit.
Ota nyt vide. Niin. Minä ei ole. Ei se mitään huikeeta vauhtia, kun tiedän se tulee. Tätä, että pumpataankin nyt seuraavat 300 tuntia. Tässä on pumpattu kohta. Nyt on. Se jäi. Pystys vähän varovassa. Tulee, tulee. On se myös pohjassa. Tikku kastuu ollenkaan. No just päästä ehkä kastuu. No ei. Miks sulla on noin pitkät letkut siellä? Miks sulla on noin korkea astia? Niin. Vittu, ne on just niin korkeita ja pitkiä kuin ne haluaa olla. He on valikoituneet, he on ton korkusia ja ton pituisia, niin he saa silloin niin, sitä kaikki olla. Pitää hyväksyä sellaisena kuin ne on. Nyt eletään saatana tasa-arvo vuotta 2022. Niin. Et tästä jäädätte. No juu, tää aukee juu. No kun miten... Niin, no sä väisit kiinni sinne. Lähtee. On muuten elämäni ensimmäinen öljynvaihto. Ollaan nyt ennenkin öljyä vaihdettu. Niin, mut mun leikkeesi. Kyllä mä melkein sanon, että tää ei oo oikein huoletun siihen. Se voi olla. No kohtaan se nähdään. Voi vittu. No ne imetään tulla pumpulla sieltä pois sitten. Onks sulla on sille astia? No ei mulla semmoista saatana. Se puhutaan tää viikkoa. Ei, tää ei ole viikkoa. Mikäslainen meidän uusi? Siellä on kuulkaa niin. Porvariöljyä. Ohon, kattokaa nyt pojat. Genuiinia. Oh. Genuiinia yönmaria. Genuiinista lähteistä pumpattu tää öljyä. Nyt sormella sitten perässä. Sormella perässä. Hän niinku voito levittäisi leivän päälle. No se. Mä käytän kyllä meistä yleensä. Sama. Tuli kyllä hyvä. Myötäpäivää sitten kiinni. Tiedän. Onko oikein kokonaan? Oh. No perkele. Jummi jammi. Kuinka apina raivolla? 15 newtonia. No se on varmaan... Siinä sit. Ho! Siellähän on. Älä sitten tonne kippaa sitä öljyä. No mä just ajattelin, että tonnehan se menee. No niin, kippaan niin ennen kuin hyttyset menee sinne pitää bileitä. No se. Osukkohan se siihen. No kun mä en tiedäkään. Onks Nikolla parempi, vakavampi käsi? En mä tiedä. On sulla. Katos nyt sit paljon laitat sitä sinne. No kyllä kai toi yksi menee kokonaan. Kyllä tää yksi nyt menee. Ei noin. No. Ei. Ota jo valmiiksi liina siihen, niin... Ei. Ei sulla sitä suppilla ollut sitä. Ei, nyt just ei löytynyt sitä. No menee nyt noinkin. Enää kuin helvetin monta purkkia. Olihan tää sit oikeet. Ei ollut vaihteistoöljyä. Ennenkin ne oli tossa lukee. Vielä pieni silaus ja kohta käytetään. Katsotaan meneekö suodattimelle öljyä vai valskaako kone. Aika tyhjäksi kyllä saatiin se. Ihmeen tyhjäksi. Kunhan se fakta on, että kun tää kone on tässä asennossa, niin kyllähän sinne jää tonne niin. Alas aina. Uskohan siinä? Se on siinä. Hyvä! No niin, lähteekö? No niin, katsotaan. Päällä jo. Päälle. Raakipeli. No niin, sit katsotaan, onko öljypinta laskenut. Hyvä, että on puhdas. Oh. Kyllä sieltä aika hyvin sit lähti se vaan. Helvetin hyvin. Tänne pohjaan asti. Onhan se. Ei oo ihan maksimiviivassa. Ei oo, mutta ei sen tarvitkaan. Teistä varmaan lisätäkään nyt. Ei, se on hyvä.
Se on vitu hyvä.